No niin, tänään mennään taas käymään vähän tuolla viiden tähden leffa divarissa, jossa olen vieraillut monta kertaa aiemminkin. Mutta tällä kertaa tässä videossa kupletin juoni on hieman erilainen. Nimittäin tällä kertaa vien sinne vähän näitä katsojien lahjoituksia, vien vaihtoon ja otan tilalle sitten jotain vähän, sanotaanko näin, vähän hieman enemmän videospace-mäisempiä tämmösiä arpajaispalkintoja. Eli vien tämän pinkan vaihtoon ja katsotaan paljon tästä saa vaihtohyvitystä ja myös vastaan kysymykseen, jota monesti minulta kysytään, että saako sieltä rahaa näistä filmeistä. Mutta ennen kuin mennään sinne, katsotaan vähän, mitä mä oon viemässä pois sitten. Että nämä on siis kaikki katsojien lahjoituksia. Ensimmäisenä on joku tämmönen Agatha Christie Collection, Kuolema Niilillä. Joo, tää on joku, onks tää Cannon Groupin filmi, mutta siis joo, en todellakaan, tää on tämmösiä Agatha Christie hommia, niin mä en jaksa kyllä niin kuin yhtään semmosia. Sitten on joku Knife Fight, Rob Love, en muista kuka lahjoitti, enkä oo tätä elokuvaa nähnyt. Näyttäisi olevan toi Carrie Ann Moss tässä, ainakin pienessä roolissa, joo. Sitten joku Switch, jälleen kerran katso edellinen filmi, en tiedä tästä mitään. Tässä on Eric Cantona ja Purppurovira-elokuvan käsikirjoittaja. Olisiko tää joku ranskalainen filmi, Atlantic? Filmin joku julkaisu. Tämä itse asiassa katselinkin. Blu-ray on tuolla lahjoitussäkissä, mutta katsoin tämän ihan kerran katsottava tämmönen R-rated komedia, missä sitten Ben Stiller, Vince Vaughn ja Jonah Hill ja kumppani niin joutuu sitten taistelemaan avaruuden olijoita vastaan, kun ne perustaa tämmöisen naapuristovahdin siinä sitten, joo. Ihan hassuja juttuja tässä, mutta ei tarvi varmaan uudestaan katsoa. Sitten tietysti Poliisiopisto, Korttelipoliisit, joo, klassikkofilmi. No, ei kyllä oo, että mutta taattua poliisiopistomeininkiä kyllä tämä, mutta niin kun, nää on niin nähty, että vaihtoo. Sitten joku tämmönen Resident, ei Resident Evil, vaan joku tämmönen, missä näyttelee Hilary Spank, niin näyttelee tässä. Ja näköjään Christopher Lee. Oliko tää joku suomalaisen? Antti J. Jokisen ohjaama, Hammer-elokuva. Okei, no hetkinen. Pidetään tää kuule oikeastaan hyllyssä tää Resident sitten, joo. Ei kannattaisi käydä läpi näitä sitten, joutuu tämmösiä juttuun tekemään. Tämmösiä kompromisseja. Okei, päämies. Muistaakseni on nähnyt, tai sitten en, mutta Susan Sarandon ja Tommy Lee Jones ja tää joku kilu näkee murhaajan. Insidious, joo, en tykkää tämmöistä haamufilmeistä kyllä. Rental Copy, DVD, pois. Sitten joku Australia, Nicole Kidman ja Hugh Jackman, joo. Pats Luhrmann, ei, pois. Harvey Keitel elokuvassa U571, onko nähnyt, enkö ole nähnyt, en muista, mutta viedään pois. Sitten Robin Williams, Man of the Year, joku tämmönen poliittinen komedia, sitten satiiria, näyttelee myös Christopher Walken, en oo varmaan nähnyt tätä, mutta ohi. Sitten Basic, John Travolta, Connie Nielsen, Samuel L. Jackson, olikos tää muuten John McTiernan? Joo, John McTiernan. Muistaakseni kävin elokuvissa kattoja ihan täysin mitään sanomaton. Sitten K18-filmi, Verisempi viikonloppu sitten. Joskus tää tuli kyllä vuokrattua sitten, kun oli näitä K18-aikoja, alettiin elään siellä. Tää muistaakseni on ihan silloin, joo, nää jää 2006, muistin väärin. Oon muistaakseni nähnyt, Danny Dyer on kova jätkä, mutta muistaakseni tää elokuva oli ohi. Tylsä. Tervetuloa Paratiisiin, Dennis Quaid ja Tamlyn Tomita. Joo, joku tämmönen filmi. Näköjään Alan J. Parker elokuva vielä muoveissa. Voi saada 1 000 000 euroa rahaa. Sitten Lethalveapon 4. Tietysti tää on vähän tämmönen videospace-mäinen palkintofilmi. Mutta muistaakseni tää on tää ensimmäinen pahvikantinen, niin tää on leikattu versio. Mä vien tää pois sitten. Sitten joku Etelämantereen ihmeet, joku PPC luontodokumentti. Onhan nää kivoja välillä, mutta ei videospace-matskua. Sitten The Bannon Way, joo, what the... Blunt Force Trauma, Nick, näyttäisi olevan Dennis Rodman, kun toi Mickey Rourke, mutta ei sano mulle mitään, ei pois. Mel Brooksin The Producer, eli Kevät koittaa Hitlerille, en oo ikinä nähnyt, enkä nyt katso tälläkään kertaa. Ja sitten vielä viimeiseksi Diana Naomi Watts, joo, näyttelee prinsessa Diana, okei. Naomi Watts on kuuma, mutta menee pois. Katsotaan mitä tästä pinkasta saa ja katsotaan mitä löytyy vaihdossa. Ollaan saavuttu tänne viiden tähden leffa divariin ja nytten on antanut sitten herra kauppiaalle pakettillisen vilmeet kasvat. Renki, herra renki. Herra renki, niin
kasa filmiä siinä ja olet tutkinut niitä hetkejä ja mitä sä oot niistä mieltä? No, vähän tällaista peruskamaa, enimmäkseen ihan hyvä kuntosta, mutta tuollaista 40 osastoa. Joo. 10 euroa, 20 euroa, 30 euroa, yeah. 38 sanotaan, tuossa vedetään vähän ylöspäin, kun herra Ville Lähde itse kyseessä. Sitten euro, 2, 3, 4 ja 5 euroa, eurokappale tuommoisista pikkusen naarmusemmista kappaleista. Okei. No niin, ei mitään. Ja tämmöisistä alekorihommista ei välttämättä saa euroakaan, mutta ei, annetaan nyt sulle Ville Lähteen tapauksessa 1 euro, kun päästiin videollekin, jouduttiin. Jouduttiin videolle. Eli 44 euroa yhteensä tuommoisesta kasasta. Joo. Pikkusen ylöspäin laskettu, että joka kasa ei ole 44 euroa tuommoinen kasa. Mitäs jos mä haluaisin rahaa noista, niin onnistuuko tämmöinen asia? Ei onnistu. Leffat heitetään takaisin saman tien käteen ja mitä? Kaksi jätkää kantaa ulos. Ja se on hirveä viinahimo. Ei onnistu. Ei auta. Mene AA-kokoukseen sitten. Joo. Onko semmoista mitään, mitä voi tuoda vaihtoon, mistä saisi? Jotain harvinaisempaa, osaatko sanoa suoralta kädeltä? No kai, tuus tohon jelppaan vähän. Nyt kysytään harvinaista kamaa. Morjesta. No niin, morjesta. Siinä on kauppias itse. Onko mitään semmoista, mistä jos joku katsoja kiinnostuu, niin voisi saada rahaa? Käytetystä tavarasta niin. Tussin isommin, ehkä jos on jotain tosiaan oikeasti harvinaista kamaa. Mm. Mutta jos tuo esimerkiksi jotain importtileppoja tai muita, mitkä on vielä muoveissa, niin niitä ollaan annettu vaihtaa uuteen tavaraan ja jossain tapauksessa ihan rahallakin otettu. Okay. Että kyllä tuota import blu-ray ja tuota osastoa, mitä meilläkin on nyt tullut, niin niihin pystytään sitten uusiin vaihtaa rahaankin. Selvä homma. Mutta hei, mä menen kuule katselemaan, löytyykö näistä jotain tilalle semmoisia katsojille arvontapalkintoja ja sitten tietysti Steven Seagal ja mitä kaikkea muuta mulla on tuossa hakulistalla. Niin katsotaan tästä tämä. Oliko tässä Planet of the Vampires ja J.K. Knutipää taisi sen täältä ostaa. Se olisi varmaan jossain tässä, jos se olisi. Ja mä oon nimenomaan kiinnostunut sitä Limited Editionista kyllä. Näyttää, sulla on toi Santo. Santo on siinä ja Code of Silence löytyy, juu. Mitä kaikki? Mikäs tää oli? Shoot at the devil. Okay. Eiku shout at the devil. Ui juu, tässä on hieno paketti kyllä tosta, mutta löytyy 4K:na jo, niin en tarvitse sitä toista. Mikäs? Baskin. Tässä on muuten hieno. Universal Soldier, kyllä. Tän annoin arpajaispaketille muistaakseni. Kenellekäs se meni? Oliko se ollut Los... Ei, se meni tuonne Super Heavy Valrukselle, kyllä. Sitten myös Chuck Norrisin toi kiinnostaisi toi San Franciscon teurasta. Ja se on jotenkin mennyt multa kokonaan ohi tässä. Että se nyt huvittaisi saada kyllä koko ilmaa. Joo. Oi, onpas hieno. Oi, saakeli, onpa siisti. Oi. Nice. Tää on Australian julkaisu. Mikäs tuo Swallow? Snapshot. Dobermanni, hei herranjestas, oi saakeli. Nyt on kova. Tää melkein pitää lähteä ottaa mukaan, ehkä. Tässä on tää Shinobi-boksi. Tää mulla jo olikin Oi, onpas hieno. Superman, Man of Steel-paketti. Tiger Cage, ei. Ei sitä hommata. Oliko Planet of the Vampires se limit? Sen myytiin. Joo. Se esittelee näitä, että noi on noita uusia. Joo. Näitä mä just. Tässä on tää Flesh and Blood. Pete Walker. Tää taitaa olla mulla postissa haettavana tossa. Pentel. Mutta hyviä bokseja kyllä. Kyllä. Joo. Ja tohon tuli paljon uusia. Noin. Joo. Oi joo. Esimerkiksi noin kaksi. Mutta niitä importtihommia lähinnä. Onpas hieno kanne. Kansi kyllä. Kannattaa... Ei kun ei, Pentele, sitä ei olekaan enää. Mikä? Se. Viimeksi sä olit kuvannut videoa kuulemma. Joku oli nähnyt sun videolta sen Blood on Satan. Ei kun olihan sitä. Joo. Joku oli viimeksi nähnyt videolla tonne, se tuli hakee sen. Okei. No niin, sieltä löytyy vieläkin. Se löytyy kyllä meikäläisiltäkin kyllä. No niin, mä arvelin. Joo. Tyyppejä oli ostanut leffoja joku kerta tästä paikan päältä ja löytänyt import-osastolta.
menivät tuohon ulos ja ei mennyt kauankaan, kun kuuluu hyvin tuttua ui tarinointia siitä, kun ne esittelivät elokuvia toisilleen. Okei. Eli täällä. Eli, ui kiiri. ui kiiri Tampereella. Joo. Siinähän on saapuneita filmejä. Isäkeli Jurassic World. Se olisi hyvä katsojien arvontaan kyllä. Patriots de flykten till framtiden. Survive the night. Kong School Island. Kulli Island. Joo, mä taidan ottaa noita tätä tieteiselokuvia sitten tai jotain tämmöisiä monsterivilmejä kyllä. Joo, siinä Lockers. Killer Next Door. Yksi asia, mikä mun pitäisi hakea, niin katsoa, onko tätä V-TV-sarjaa täällä. Mä aina katson sen. Ei yleensä, ei ole. Katsotaan, onko tällä kertaa. V. Ei vitussa ole vais. Tässä on TV-sarjoja, mutta ei näyttäisi olevan nyt kyllä V. Ei sitten vitullakaan kyllä, helvetti. Snappereita, dirtyharjoa, vaikka kuinka helvetti. Semmonen kans, mikä on hakusessa, on toi Lastentarhan kyttä 2. Ei ole. Today you die. One in the chamber. Ei näyttäisi me olevan kyllä nyt sitä, mitä mä etin kyllä. Man of Tai Chi. Se olisi sopinut kyllä hyvin, että se on Steven Seagal, vittu. Ui, siinä on heti suoraa toimintaa. Miten, mikä tässä on, että ei Seagalia nyt tunnu olevan niin kuin paljon paskaa? Vois kuvitella, että Seagalia just niin kuin sitä löytyisi niin, kuin niin perhana. No ei näyttäisi olevan kyllä. Tai no mä en ainakaan näe. No siinä on Seagalia on heti kyllä, mutta nää on nähty jo. Toimintajännitys. Olisiko täällä mitään? Bondia löytyy. Sitä voisi olla arvontaa hyvä. Bondia 9 €. Joo. As good as dead. Tästähän just tuli jatko-osa sitten, tai se prequel elokuvi. Ui, Alien Comet, ui. Taken today you die. Tietysti jos katsoja siellä huomaa, että tässä oli Seagalia, niin saa sanoa nimen. Mä en välttämättä kaikkea ulkoa kyllä ihan muista kyllä niin kuin Seagalin leffojen nimiä, vaikka tietysti pitäisi ehkä kyllä. Punisher, Nothing Hill, joo, ei Tron, alkuperäinen, ei kun Tron Legacy, joo. War of the Planet of the Apes. Katsotaan, onko Lastentarhan kyttä 2 tässä just saapuneessa.
vähän yhtäkkiä. White Sparrow. War Dogs. Tietysti sehän helpottaisi tosi paljon, jos tästä voi kyllä kysyäkin, mutta se olisi liian helppoa. Mennään katsomaan tuonne yläkertaan. Ei katsota aikuisvilmiä, ei katsota. Tässä on vähän... Kato sinäs. Kohtalaisen harvinainen vuokrakasetti. Mafian pyöveli. Löytyy kyllä jo hyllystä. Eli Crying Freeman. Täällähän on VHS ja sieltä tuuletin pärisee sopivalla volyymillä. Mä katsot tässä, ui. Red Brown. Diskuryhmä Afrika. Todella kova. Mikä tää niinkun on? Mä en oo ikinä tajunnut, mikä leffa tää. Riemukupla rullaa taas. Rullaati rulla. Tää oli hyvä filmi, joo. Tarkoituksena tappaa. Sitten olis Mustat diilaa tykimmin. Tässähän on ihan hyviä kyllä. Ja sit oi. Vain 5 minuuttia saksittuna. Kenny Wilder. Richard Pryor. Steel Crazy. Joo. Mitäs täällä on? Stormy Monday. Mikä tuo? Ei mitään. No. Mikäs tää oli? Handmaid's Tale. Tääkin satana leikattu. Mitä? Minuutin. Uskomatonta. Hirvee VHS-torni siinä kyllä. Siinä on Dolphy Lundgrenin Sweepers. Nyt on Braddock. 10 miisaa leikattu. Väkivallan vihollinen 4. Vitusti leikattu. Väkivallan vihollinen 4. Siellä on toinen kappale. Battle Creek Brawl. Ei Jackin parhaampia. Kickboxer. Macabre. Onkos tää? Mikäs tää tämmönen Macabre-versio? Tääkin on varmaan enkkuversio leikattu jotain. Joo. Ja Funhouse. Horror House. Funhouse. Eli Tobe Hooper. Viliimi. Elefanttipoeka. Siinä nää on näitä filmejä. Tää on hetki kun on vielä viimeks käynyt täällä, niin tää on kaikkea uutta näyttäisi olevan kyllä. Paholaislentätsiä. Tervola. Täältä löytyy herkku. Tervola. Kuuleeko Tervola? Herkku löytyy. Herkkua löytyy kuule. Lähetä mulle avaruuden pirut. Se fiksi, niin mä voin ottaa tän ja lähettää sulle. Kuuliksä? Martian laava, tykkään tosta. Siellä siis kuoleman partio ja Bolo Young, Iron Fart. Benham 123 kaapattu. Mikäs tää tämmönen versio? Onks tää joku remake? Mutta ennen kuin toi Travolta tuli remake, niin en oo kuullutkaan tämmöisestä. Sitten täältä löytyy, tää on vähän ahdasta mennä tänne rakoon, mutta eiköhän tämmönen hoikka poika mahdu. Siinä on Once Were Warriors 2, harmillisen paska jatko-osa kyllä loistavalle ykköselle tai alkuperäiselle elokuvalle kyllä sitten joo. Angel in Queen, mikäs tää tämmönen näyttää tylsälle. Kyllä on montakin Angel in Greenia kyllä. Sitten on Warner Brosia siellä, jos on Niko 75, niin täällä olisi Warneria. Aika perus Warneria näyttäisi olevan kyllä. Joo. Ai tässäkin oli vielä, no ei saakeli. Tässä menisi kyllä niin koko saakeli
viikko, kun tänne jäis. Ui ui, Mortal Kombat 2 Annihilation. Viikko varmaan menisi aikaa, kun täällä kaikki kävis läpi. Ei sekään varmaan riittäisi. Huhhuh. No niin, tästä voi löytyä Seagal-elokuvia täältä importeista. Katsotaan C:stä. China Salesman. Ei ole. Se on Chopper. Se olisi tossa varmaan. Cut away. Nope. Ei näy olevan kyllä. Ei ole mitään. Okei. Tässä olisi Mad Maxin tommonen snappari. Joo. Kato, siinä on näppärä klassikko. Siinä on toi Il Mundo Perdito. Kadonnut maa. Lost World. Joku Espanjan ihmekylä tuossa kyseessä. Sitten mitä täällä on? Otterkomsten. Elikkä nyt paluu johonkin. Paluu perseeseen, saatana. Urban Menas. Ai, Albert Pionin suurelokuva. No, Under Siege, ja sitä kyllä löytyy joka paikka täynnä kyllä, mutta niin kuin Under Siege on nyt kyllä niin nähty kyllä, että sitä ei tarvitse sitten enempää. Siinä on pari pasinoa ja ui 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 Deathwish. Mitä löytyy Deathwish? Ah, tää on Deathwish 1 ja 2. Ja Rambo Trilogia, Rocky paketti. Jaaha. Tässä on jotain tämmöstä perusvilmiä, mä en tiedä. Ei näytä tuttuja nimeä olevan kyllä kauheasti täällä. Gabriel Iglesias, Hot and Fluffy, mitä helvetti. Eddie Murphy, Raw, siinähän on hauskoja juttuja. Nämä kaikki jotain komediahommia, nämä on varmaan komedia. Kaikki tästä. Draama, joo ei, mua kiinnostaa vaan action. Actioni eikä draama eikä komedia osasta tätä. Ulkomailta. Mitäs täällä sitten? Jaha, vai niin. Kung Fu Hustle. Hieno, ui jo, on kyllä komea paketti. The President's Barber. Never heard. Last House on the Left. Joo, mä muistan silloin, kun tää tuli, niin tää oli kova sana. Että niin. Ja myös tää Burning, tämähän oli ensimmäinen kerta, kun tuli tämmönen järkevä versio Burning. Ei, no okei, Vipcon Strong Uncut nauha tuli sitä ennen, mutta siis DVD, mulla oli kans toi sama Burning, ja se oli kova sana silloin kyllä, silloin kun se tuli. Acto de Sangre. Pumpkinhead 2, Bloody Wings. En oo muuten ikinä nähnyt kyllä. Eikös siitä just tuli joku South Factorin DVD? Bransoni, Chino. Okei. Periaatteessa kuukauden Ronsoni. Toi pitäisi hommata kyllä tosta. On kyllä niin. Nämä on varmaan nämä Elstreetin. Nämä on just näitä suoraan VHS:ltä. Niin ihan paskoja varmasti laadultaan kyllä. Anteeksi nyt varmaan. Kritisoin valikoima, mutta nämä on käytettyjä ja annan asiantuntijan arvion näistä niin sanotusti tässä. Muutenhan videossa ei juuri olisi mitään järkeä. Joo, no täällä on varmaan sitten näitä. Ei, kyllä tässä näyttäisi olevan joo. Kyllä. Action filmiä. Postman, oi oi oi, onko suomitekst? Postman, ei vitsi, kyllä. Postman. Tai jenkkilevy, mutta kyllä mä kuule Postman. Nyt lähti Postman. Postman kyllä lähti messi. Oi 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 oi. Oi saakeli. Oi oi oi. Niin on tieteiselokuvia. Joo, okei. Mikähän se Siikalin science fiction elokuva, missä se näyttelee tuplaroolia. Mä en ikinä muista sen nimen. Hei, Dragon Slayer, siinähän on kova. Se kyllä löytyy 4K:na nykyään. Postman Pat. Postman Pat. Siinä oli näitä Jackie Chania. Jackie Chan. Mikäs taas oli? 6 € on Postman. Tässä on kans näitä VHS:ia niin, ettei paskalle taivu saakeli. Nää kun tästä perkais, niin siinä kuule kestäis aikaa.
Oi saakeli. Alias kaksoisolento. Kenraalin murha. Trilleri vilmejä. Kaiken näköistä. Mitäs tää muuten, tää on nää... Tässäkin voi löytyä, leffapokkarina voi löytyä kyllä siikalina. Ei se haittaisi, vaikka se olisi leffapokkari. Näitä sinänsä näitä on helpompi tässä selata, mutta... Ei saakeli, ei ole kauhean helppo sekään. Ei oo mikään helppo. Jack and chillia. Jostain syystä sitä on paljon tossa tarjolla. En tiedä. Sehän mulla oli jo paskasaaviin lahjoitettuna. Joo. Katsotaas tässä vielä science fiction hyllyjä. Sit veke. Alien origin. Oi oi. Varmasti taattua laatu. Avataria löytyy kyllä ihan kiitettävästi. Brainstorm. Eihän tää se... Ei tää joku lusili. Ui ui Herkules. Dwayne Johnson. Pitäisikö se ottaa Herkules? Dwayne Johnson Super Edition. Sitä paskasaavia varten nimittäin. Ui ui, olihan täällä. Ui ui. Löyti postmani suomeksikin. Se oli semmonen reissu sitten. Ai että, nyt ollaan saavuttu tähän sadetta piteleen, tähän tämmösen puistobistron tänne varjon alle. Ja iso olut on tässä edessä, elämä hymyilee ja nyt sitten katsotaan mitä oikein löytyy. Eli 48 euroa kun niistä vaihdoista tuli sitten niistä aika lailla niin kuin perustason filmeistä kyllä sitten. Ja kuulitte siitä sen vaihtoprosentin tällä ja nyt näytän nyt sitten, että mitä otin sitten arpajaispalkinnoiksi sitten, mitä voi valita. Elikkä ensimmäisenä, mikäs täällä Brandon Cronenbergin tää Infinity Bull, niin en oo ikinä nähnyt, en mä nyt DVD:tä varmaan sitä katso, että tästäkin löytyy jo 4K Ultra HD:tä, mutta tää oli mielenkiintoinen tämmönen arpajaispalkinto kyllä mun mielestä. En oo aikaisemmin nähnyt, että tämmöstä ainakaan lahjoituksena olisi tullut, joten tämä on hyvä arpajaisiin sitten, eikö totta? Näitä saa sitten pyytää, jos voittaa arpajaisi sitten, ellei joku keri nyt jo ensin. 9,90 € oli tässä tää vaihtosuhdehinta, mikä on ihan ok tällainen niin kuin uudeksi elokuvaksi. Ja sen jälkeen valitsin vaihtoa ihan omaksi ilokseni, ei vaiskaan, en aio tätä katsoa, mutta Tomb Raider, eli remake Tomb Raiders, koska se justiin se filmi, mistä toi näyttelee toi Angelina Jolie, niin sekin on jo niin vitu vanha, niin on tarvinnut tehdä sitten tämmönen uusi versio Tomb Raiderista. Tosiaan niin en tiedä mitä sanoa, mutta kuitenkin niin kun, hauska arpajaispalkinto tämmönen. Ja hinta tässä oli 9 €, eli tää lähtee sitten jollekin onnekkaalle palkinnaksi. Sitten oli Kong Skull Island, joo, science fiction, iso apina kyllä. Muistaakseni nähnyt elokuvateattereissa tämän kyseisen elokuvan ja en ollut kauhean impressed kyllä tässä, mutta ei tätäkään varmaan ottanut lahjoituksena koskaan tulla, joten nyt on semmonen sitten myös arpajaispalkintona. Ja tääkin oli myöskin 9 € oli sitten tämän Kong Skull Islandin hinta. On. Hyvä kalja, on kyllä hyvää kaljaa, joo. Sitten todellakin sokerina pohjana vaihtovilmiksi Batman lepakkomies The Movie, eli alkuperäinen Batman, eli 60-luvun Batman, jossa näyttelee tietysti aimalauta Adam West ja Burt Ward, kyllä. Tästähän löytyy se lepakkomies kansilla, kyllä. Mutta tää on nyt tää Skandi-levy, eli suomenkieliset tekstit löytyy ja kaikkia jene. Mutta tää oli itse vähän kalliimpi filmi.
12 euroa. Tätäkään ei ole kyllä tullut koskaan missään arpaajassa palkintona, koska niin kuin, kukapa tästä nyt haluaisi luopua, mutta tämä on kova. Kova setti sitten. Eli tosiaan se 20 filmiä vaihtui sitten tämmöiseen 4 filmin sikermään sitten, että en mä tiedä, mitä te olette mieltä, onko tämä ok vaihtokauppa? Mun mielestä tämä oli ok vaihtokauppa, että ne oli tosiaan tämmöistä niin kuin tosi keskinkertaista kirpparikamaa, mitä siinä don't get me wrong, en katso kieroon mitään lahjoitusta, mutta ajattelin, että tämä on tämmöinen video, mikä on sitten opettavainen siitä, että mitä voidaan saada sitten, jos vielä vaihtoon näitä. Ja kuulitte, mitä se sanoi, että vähän tuli Videospace Plussaa ja tosiaan nyrkkisääntöä kannattaa olla se, että on hyvä kuntoisia ne leffat ja sitten, että on kaikki tietenkin levytallessa ja näin. Ja ei vuokra, mielellään rental-kopyjä näin. Mutta hyvä kuntoinen keskivertofilmikin niin saattaa olla sillä, että voit vaihtaa ne sitten johonkin NS-parempiin sitten tämmösiä. Mutta vielä loppuun sitten sokerina pohjalla näytetään nyt sitten ne, mitä mä otin itselleni sitten. Ja jumalauta, Postman, tulevaisuuden sanansaattaja, viitto, mä oon etsinyt tätä vaikka kuinka kauan. Tää ei ole Snapperi, sehän on se alkuperäinen julkaisu on Snapperi, mutta kuten videosta näette, niin ensin löysin sen jenkkilevy ja meinasin sen ottaa jo, mutta löytyikin sitten kuin ihmeen kaupalla tämä pohjoismainen versio tai suomikantinen versio sitten, missä on sitten vielä tekstitykset, niin tän ajattelin pistää kyllä niin kuin paskasaapi hyllyyn sitten tämän Postmanin. Mä oon sen vaan kerran nähnyt leffoissa ja mä mietin, että ei saakeli kyllä, kun on kummallinen filmi kyllä, siis niin kuin ottaa huomioon tekijät, niin miten voi olla näin täydellinen mahalasku sitten kyllä, mutta sitä odotellassa sitten kyllä tämä. Harmi kyllä ei löytynyt nyt, mä yritin etsiä siitä tosiaan sitä VTV-sarjaa, sitä ei vieläkään löytynyt ja yritin etsiä kyllä Steven Seagal-elokuvia, en löytänyt niitä. Ainakaan semmosia, mitä mulla ei olisi. Yleensä löytyy Under Siege ja löytyy tosi hyvin, mutta niin kuin jostain syystä Seagalit tuntuu olevan tosi kiven alla, niin mikä siinä voi olla sitten? Että en tiedä, kyllä. Sitten ihan rahalla ostin sitten pari filmiä vielä. Ensimmäisenä löytyy Chuck Norris. Chuck Norris, sacrebleu, Chuck Norris. Slaughter in San Francisco, eli Eurekan julkaisema. Jostain kumman syystä tämä ei ole Masters of Cinema-sarjaa. En tiedä, mikä voisi olla vikana. On 74 vuoden Hong Kong-elokuva sitten tänään, directed by Lo Wei, eli sama jätkä, joka ohjasi Big Bossin Bruseleille, ja oliko se myös Fist of Fury sitten, mutta olen tämän kerran nähnyt, ja tämä on näitä harvoja keissejä, kun Chuck Norris on sitten pahiksen ominaisuudessa tässä, ja viimeksi katsottu on United-filmin VHS:ltä, ja nyt täytyy katsoa se tältä Räninkältä Blu-raylta sitten. Tää oli 29 euroa, ei ole kauhean halpa hinta, mutta toisaalta taas jos niitä tilaa Eurekalta itseltään tai Amazonilta, totta kai siihen tulee toimituskuluja, niin kun ei välttämättä maahantuotikuluja, mutta verot joutuu maksamaan, niin se, kyllä se hinta on siellä niin kun kuitenkin enemmän kuin 20. Semmonen asia, mikä tässä kans on, kun ostaa kivijalasta, että paitsi sä tuet sitä myymälää, mutta se on niinku heti siinä sun kädessä, että sun ei tarvi niinku, tiiäksä, niinku nähdä sitä vaivat, sä teet tilauksen ja sitten mennä hakemaan sitä postista ja sitten myöskin se, että niinku sun se, että niinku ei tarvi nähdä mitään niinku maahan, mitään tullausvaivaa, eikä, vaikka ei nyt tässä varmaan olisi tullutkaan, mutta niinku, tajutte sen pointin, että se on heti kädessä, niin se, sillä on niinku joku myös niin kuin semmoinen ominaisarvo sitten kyllä. Ja sitten vielä ihan viimeiseksi kyllä löytyi tämmöinen filmi, mitä on pitänyt tilata ja unohdin saatana. Tyhmä paskapää kun olen, mutta Fractured Visions Doberman Blu-ray-levy ja aivan supersiisti slipcoveri näyttäisi tässä olevan. Suolainen hinta tässäkin 34,90, mutta tää piti tilata. Mä en tiedä, menikö se jo out of print? Don't quote me on that, mutta niin kun, tää on pitkään pitänyt kyllä katsoa tää uudestaan. Löytyy Future-filmin levy, mutta eiköhän tää Blu-ray pese sen niin kun menneen tulle. Tässä on vielä hirveä määrä kaikkia ekstraa ja kommenttiraitaa ja sen semmoista, niin Doberman, sitä odotellessa sitten. En mikään ranskalaisten paras filmi on, mutta niin kun, kuitenkin tää oli merkittävä filmi, kun se tuli silloin 90-luvulla elokuvateattereihin. Niin.
Mutta tämmöiset löytyi tällä kertaa. Toivottavasti nautitte tästä jaksosta. Kiitos, että katselit. Päätä tykkää, tilaa kanavaa ja jos tuli jotain kysyttävää, niin pistähän kommentteja kommenttikenttään. Ja nyt katso tästä seuraava video. Minä jatkan oluen juomista ja sateen nauttimisesta. Kummallinen päivä on ollut. Siis sataa ja paistaa, ukkostaa ja paistaa aurinkoja. Välillä tulee vitusti vettä ja välillä ei. Mutta eiköhän se tästä iloksi muutu. Cheers, bye.